kyllä livenä. En oo Joona. Pääsee vähän kumpaa ainakin suurin piirtein. Niin, saapa nähdä se. Kuvaan se näet. Se on hifki-vaninkoa Pauli mun tietääkseni, mutta piti panna. No niin, just joo. Niin on tuli jotain nimet. Moro, mitä äijä? Pitäis Ines Mä siinä. otan. Eiks tää auki? Ei oo. Niin, tullaan pois jalosta. Oi vaan. Valoisuutta, niin. Tää siitä, niin okei. Matkan mittavuus, vaan vauhtiturmanti. Näin hissukseen vaan. No niin, hyvä. Se on vähän niinku... Jos sanot sen, että sä käyt, niin sä muistat sen teatria silloin, kun oli kolminaisemmassa. Korjaamo on samaa luokkaa. Iso kuin mikä. Ja niin. Ei siellä ollut kovin hirveästi porukkaa. Se on aika hiljaista. Vähän outo suunta. Sä oot nähdä, miten täällä sitä tulee. Tää on näin pieni tää paikka, että vaikka tässä olisi vähänkin porukkaa, niin tää tulee näin todennäköisesti aika hyvä. Tai ainakin edellytykset on siihen. Oletko sä kuullut näitä meidän uusia biisejä? Joo, kun mä tuon tänne se, mä päähän sun kameran. Tuo on joku sun väsöohdistimen. Se on tässä. Eiks tämä oo se? Meitä on 7 jälkeen. Se on kuuma. Tehdään semmonen näilytelo. Ollaan saatu kaikesta kuvattu. Siinä on ihan siis aivan perushommaa. Siinä ajetaan autolla, liftataan. Sitten siinä vaan näkyy autolla. Se tuo semmoista kaksi poliisia, siviilipoliisia, tarvittaa mua. Pistää poliisimonteoon ja lähtee viemään Tuo 5 vuotta kuten ensimmäistä tehdessä. Täällä sanoisin, että ensin tuo Lassi 5 vuotta. Tervoteattori aikaa. Niin se aika rientää.
Oliko meillä keikka siellä? Siellä oli niinku semmoinen joku happeningki, siellä oli ties mitä kaikkea, tiktakit sun muut. Silloin kun ne menee sekaisin. En mä muista, että mä en pysty laittamaan niitä aikajärjestykseen. Että en osaa silloin ajatella. Mut silloin kun täällä ollaan nähty, niin silloin niin soiteltiin etukäteen ja sovittiin homma. Vähän oudolta käsitellyt tätä. Mulla ei ole yhtään kappaletta. Onko se tämän porukan levy, mikä sun kädessä? Tai tää teidän yhteen projekti? Ai siis on toi? Siis tää on niinku, että tässä on samat tyypit muuten, mutta toi rumpali Jukko on lisää. Kaikki muut on 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kyllä tässä niinku muut on samat, paitsi nyt on niinku toi rumpali tullut lisää. Saadaan sanoa, mutta viime viikolla ihan sattumalta kanavaa siellä, se oli Yle Teema 1 muistaakseni. Sitten tuli 20 vuotta matskua, kun siellä oli nuoret pojat laulaa. Näikö se sen? Joo. Jukko, tänne. Mandoliini ja ongelmia. Ja sitten niinku, esimerkiksi noissa haitareissa niissä on jo pelkästään niinku 2 mikkiä per soitin, bassopää ja diskantipää. Ja nää pitäisi niinku jotenkin hahmottaa. Ja sitten niinku, kaikissa on vähän sellaiset, kun ne, mutta näissä on semmoista, jotka ottaa kauempaa, niin tavallaan sellainen kaikki kiertoherkkyys ja sellainen voi olla eri luokkaa. Tämä on huomattavasti niinku herkempää hommaa, mitä vaikka Perunateatterin tai kouluun esimerkiksi saa sitä kaikkea volavaihtoisesta dynamiikkaa, että välillä se ottaa hyvin herkästi ja hiljaa, ja sitten välillä kovalla. Poistaakseen vuosien tuo vanha kunnon tuttavuus ja veikko entinen. Nyt malja päiväin menneiden ja maljan entisten. Me juomme veikko maljan sen nyt vuoksi menneiden. Anna kätes ystäväin, mun tartu käteen. Me